Vuosi 2022 on Kiikoisten Lions Clubin 60-vuotisjuhlavuosi. Merkkivuosiamme on perinteisesti juhlistettu kotipaikkakuntamme eteen tehdyllä lahjoituksella, ja nyt lahjoitamme enintään 3000 euroa omakotitontin hankintaan. Kiikoinen on rauhallista asuinaluetta ja sen sijainti on keskeinen. Lapsen kasvuympäristönä paikka on erinomainen. Tontin voit valita Sastamalan kaupungin Kiikoisiin kaavoittamista tonteista. Esimerkiksi uusimman ja suosituimman asuinalueen Halmesmäen vapaana olevista 16 tontista voi valita minkä tahansa. Vain varausmaksu jää lahjan saajan suoritettavaksi. Kun varaus on tehty ja rakennuslupa saatu, Lions Club suorittaa maksun kaupungille. Saamistamme hakemuksista valitsemme lahjoituksen saajan. Ja hakijan on hyvä kertoa kaikista mielestään valintaan vaikuttavista tekijöistä. Hakemuksesi voit jättää tämän vuoden loppuun mennessä. Lisätietoja ohessa ja tervetuloa Kiikoisiin!